Riihimäen ja Tampereen välisellä junaradalla sijaitsi vielä 1980-luvulle asti Kuurilan asema. Silloin kun tämä rataosuus oli vielä yksiraiteinen, Kuurilan asema toimi Toijalan ja Iittalan välillä junakohtauspaikkana. 15. maaliskuuta vuonna 1957 tämän pienen aseman lähellä tapahtui koko Suomea järkyttänyt onnettomuus, joka on edelleen Suomen historian pahin rauhanajan junaturma. Kohtalokas inhimillinen virhe johti siihen, että kaksi pikajunaa törmäsi vauhdissa toisiinsa metsäisessä kaarteessa pari kilometriä Kuurilan asemalta etelään. Törmäys oli järkyttävä ja onnettomuudessa sai surmansa 26 ihmistä ja 59 loukkaantui. Tällä videolla me otetaan selvää, mitä tässä rankassa junaturmassa oikein tarkalleen ottaen tapahtui ja mitä siitä seurasi. Morjes kaikki, tässä Ville. Suomen historia on täynnä ihan valtavasti mielenkiintoisia tapahtumia ja vaiheita, joista mä voisin tehdä ihan loputtomasti videoita tänne mun YouTube-kanavalle. Tällä hetkellä mun vakaana aikomuksena onkin tuottaa näitä videoita ainakin vielä eläkkeelle asti, joten jos sä haluat tulla tälle matkalle hyvissä ajoin mukaan, niin muista tsekata, että sä oot varmasti tilannut tän mun YouTube-kanavan. Tää mun kanava on tarkoitettu aarreaitaksi ihmisille, jotka haluaa oppia uusia asioita maailmasta, ja tilaamalla tän kanavansa ilmaiseksi tuet tätä mun aarreaitan rakentamista. Suomen rauhanajan historian pahimmassa juna-onnettomuudessa siis kaksi pikajunaa törmäsi toisiinsa. Toinen näistä junista oli moottoripikajuna 41, joka oli matkalla Tampereen kautta Poriin. Junan vetovaununa toimi DM4 dieselmoottorivaunu, jonka 350 hevosvoiman kaksoismoottoreilla pystyi saavuttamaan huippunopeuden 110 kilometriä tunnissa. Valtion rautateillä eli VR:llä oli näitä Valmetin valmistamia DM4-vetureita käytössään 24 kappaletta, ja tämä onnettomuuteen joutunut yksilö oli numeroitu sarjanumerolla 1607. Tämä veturi sinänsä oli hyvin kevyt, peltikuorinen vetovaunu. Onnettomuuden toinen osapuoli olikin sitten vaikuttava niin sanottu Ukko-Pekka. Ukko-Pekka eli raskas pikajunaveturi HR1 oli aivan eri painosarjaa kuin DM4. Siinä missä DM4 painoi vain 47,5 tonnia, raskas Ukko-Pekka painoi käyttövalmiina jopa 155 tonnia. Se oli VR:n kaikkein voimakkain henkilöliikenteen höyryveturi. Itse tämän veturin massa oli sen 93 tonnia, mutta kun se oli lastattu matkalla täyteen vettä ja hiiltä, tästä tuli painoa yli 60 tonnia lisää. Myös Ukko-Pekalla suurin sallittu nopeus oli 110 kilometriä tunnissa. Tällaisia Ukko-Pekka-vetureita VR:llä oli kaiken kaikkiaan 22 kappaletta, ja ne on valmistettu vuosina 1937-57 Tampereella, Lokomon ja Tampellan konepajoilla. Näitä Ukko-Pekkoja on muuten edelleen Suomessa kaksi kappaletta liikennekäyttöön sopivana. Yhdellä niistä tarjotaan yleisölle museojunamatkoja Kouvolasta käsin tilauksesta. Tähän tuhoisaan junien yhteen törmäykseen johti inhimilliset virheet, jotka olisi ollut estettävissä paremmalla teknologialla, joka oli jo tuolloin olemassa. Tuohon aikaan junaliikenteen ohjaukselle ei ollut Suomessa vielä käytössä mitään keskitettyä kauko-ohjausjärjestelmää, vaan juna-asemilla työskenteli junan lähettäjiä, jotka varmisti junien turvallisen ja tehokkaan aikataulun mukaisen kulun. Junan lähettäjät kommunikoi keskenään viereisten asemien junanlähettäjien kanssa ja sopivat keskenään, miten junien kohtaamiset hoidetaan turvallisesti. Yhteydet toisiin asemiin hoidettiin lankapuhelimilla, eikä niillä tietenkään itse junaa voinut saada yhteyttä. Asemilla oli käytössä tuolloin käytännössä tällaisia kampiasetin laitteita, joista junan lähettäjät väänsi manuaalisesti kampia, jotka sitten ohjas opastimia ajon salliviin tai kieltäviin asentoihin. Erityisesti yksiraiteisilla asemilla, kuten Kuurilassa, tämä homma oli tosi tärkeää, että toinen juna jää odottamaan, kun toinen juna pahtaa ohi, ettei nämä junat pahda samalla raiteella vastakkain toisiaan päin. Onnettomuusaamuna 15. maaliskuuta 1957 Ukko-Pekan vetämä yöpikajuna 64 oli noin 90 minuuttia jäljessä aikataulustaan. Junakohtaaminen moottorijuna 41 kanssa oli määrätty Kuurilan rautatieasemalle
mutta myöhästymisen ja kovan pakkasen takia junaliikenne oli hyvin sekaisin ja kohtaamiseen päätettiin tehdä viime hetken muutos. Tieto tästä muutoksesta ei valitettavasti välittynyt kaikille. Riihimäen junankulun ohjauskeskuksessa oli tehty tämä päätös viime hetkellä, että näiden junien kohtaaminen siirretään Kuurilasta Iittalan asemalle. Valitettavasti Riihimäen junaohjaajan sekä Iittalan ja Kuurilan asemien junanlähettäjien välinen tiedon kulku ei jostain syystä pelannut. Tieto tästä kohtauspaikan muutoksesta ei ollut saavuttanut Iittalan junanlähettäjää, joten Iittalasta moottorijunalle oli annettu lupa lähteä kohti Kuurilaa, vaikka myös yöpikajuna oli saanut luvan lähteä Kuurilasta kohti Iittalaa. Kuurilan junanlähettäjällä oli ollut tieto tästä uudesta kohtaamispaikasta ja hän oli yrittänyt sen vielä Iittalasta varmistaa puhelimitse, mutta kun kukaan ei ollut vastannut Iittalasta puhelimeen, hän oli päätellyt, että kaikki on kunnossa ja juna odottaa. Massiivinen ukko-Pekka lähti kulkemaan kohti Iittalaa. Tosi pysäyttävää tässä kaikessa on se, että nämä junanlähettäjät tiesi jo hyvissä ajoin ennen yhteen törmäystä, mitä tulee tapahtumaan. Samalla kun ukko-Pekka jo puuskutti kohti Iittalaa, Iittalasta soitettiin yllättäen Kuurilaan ja kerrottiin, että pikajuna on sinne sovitusti matkalla. Voi vaan kuvitella junanlähettäjien fiiliksen tässä hetkessä, kun he tajusivat, että virhe on tapahtunut. Junat on matkalla toisiinsa päin ja mitään ei ole tehtävissä. Heillä ei ollut mitään keinoa saada yhteyttä toisiinsa päin kiihdyttäviin juniin. Niinpä junanlähettäjät teki vaan sen, mitä tehtävissä oli, eli ottivat yhteyttä kaikkiin pelastusviranomaisiin ja lähialueen sairaaloihin, että kohta niihin tulee hoidettavia ja paljon. Vielä pysäyttävämpää tässä kaikessa on se, että radiopuhelimet oli kyllä jo keksitty ja olemassa ja ne olisi voitu sijoittaa vetureihin, jotta asemalta oltaisiin voitu olla niihin yhteydessä, mutta niihin ei oltu haluttu laittaa massia. Valtio oli rahapulan takia päättänyt säästää. Jos näitä budjettileikkauksia turvallisuuteen ei olisi tehty, junan lähettäjät olisi vielä ehtinyt ottaa yhteyden juniin ja käskeä pysähtymään. No, joka tapauksessa virhe oli tehty ja radiopuhelimia ei ollut. Junan lähettäjät koki elämänsä tuskallisimmat minuutit ja sitten kello 9.45 se pahin tapahtui. Törmäyshetkellä talvisena aamuna kello 9.45 molempien junien vauhti oli noin 100 kilometriä tunnissa. Tämä törmäys tapahtui metsäisessä kaarteessa, jossa näkyvyys oli erittäin heikkoa, joten veturinkuljettajien hätäjarrutukset tuli auttamattomasti liian myöhässä, eikä niistä ollut mitään apua. Yhteen törmäys oli väkivaltaisen raju. Yli 100 tonnia painava ukko-Pekka jyräsi kevyen peltiveturin kirjaimellisesti keskeltä kahtia. Molempien junien ensimmäisissä vaunuissa elojäämisen todennäköisyys oli matala. Moottorijunan ensimmäinen matkustajavaunu tuhoutui täysin. Ukko-Pekan vetämän yöpikajunan ensimmäinen puurakenteinen matkavaunu kiilautui tonne höyryveturin ja hiilivaunun alle ja murskautui sinne täysin. Junien ensimmäisten vaunujen tuhot oli niin valtavat, että silminnäkijän mukaan nämä vaunut oli hajonneet kuin pärekorit. Tässä törmäyksessä junahenkilöstöstä kevyen moottorijunan molemmat kuljettajat kuoli, samoin kuoli ukko-Pekan kuljettaja. Kuin ihmeen kaupalla ukko-Pekan lämmittäjä säilyi kuitenkin vähin vammoin, koska hän syöksyi hytistä ulos. Tältä onnettomuuspaikalta lähimmälle maantielle oli matkaa noin 400 metriä. Lähiseudun maalaistaloista oli saapunut paikalle miehiä hevosten vetämien rekien kanssa. Näitä talvirekiä käytettiin loukkaantuneiden kuljettamiseen. Jo pian törmäyksen jälkeen maantiellä odottaviin autoihin tuotiin hevosrekien avulla noin 40 loukkaantunutta. Törmäyksen jälkeen paikalle tuli iso kasa ihmisiä tutkimaan onnettomuuden jäänteitä. Sinne oli hälytetty haalariasuset VR:n pelastusmiehet ja parikymmentä Parolan varuskunnan sotilasta, joiden tehtävä oli nyt kahlata junien jäänteet tarkasti läpi ja etsiä sieltä ihmisiä. Eri puolilta törmäyspaikkaa kaivettiin esille loukkaantuneita ihmisiä ja pahasti ruhjeilla olevia kuolleiden matkustajien ruumiita. Osa näistä matkustajista löytyi lumihangesta jäänteiden keskeltä yövaatteissaan. Kuolonuhrien määrä nousi lopulta 26. Sairaalahoitoa vaativia loukkaantuneita oli 50. Nämä kuolleet ja pahasti loukkaantuneet ihmiset oli ollut matkustamassa junien etuvaunuissa. Taaemmissa vaunuissa olevat ihmiset selvisi tästä onnettomuudesta korkeintaan pienillä ruhjeilla.
ihmisten matkatavaroita oli lennellyt kauas ympäröivään lumihankeen. Tämän onnettomuuden aineelliset vahingot nousi lopulta arviolta 100 miljoonaan markkaan. Jos tämän summan arvon nykyrahan arvossa laskee inflaatio huomioiden, niin se on yli 3 miljoonaa euroa. Sitten parin yön jälkeen 17. maaliskuuta sunnuntaina onnettomuuspaikalle saatiin 2 raskasta rautatienosturia, joista kummankin nostovoima oli 75 tonnia. Ukko-Pekan jäänteiden nosto-operaatiossa kesti noin 7 tuntia ja arviolta 2000 ihmistä oli saapunut paikan päälle sitä seuraamaan. Tämä kyseinen Ukko-Pekka-veturi kunnostettiin vielä ja se oli liikennekäytössä, jonka jälkeen se siirrettiin näytille Haapamäen höyryveturipuistoon. Onnettomuustutkinnassa tämä tapahtumien kulku saatiin aika tarkasti selvitettyä ja syylliseksi onnettomuuteen todettiin Kuurilan aseman junan lähettäjä. Hän oli lähettänyt Ukko-Pekan kohti Iittalaa, vaikka ei ollut saanut puhelimella asemalta varmistusta. Oikeudessa nuoreen mieheen kohdistunut stressi ja henkinen paine otettiin kuitenkin huomioon ja hänet tuomittiin vaan sakkorangaistukseen sekä isoihin vahingonkorvauksiin. Tätä tuomiota langettaessa otettiin lieventävänä seikkana huomioon on sekin, ettei työntekijällä ollut käytössään radiopuhelinta, jollaista olisi tarvittu yhteydenpidossa itse veturiin. Kuulemma myös tämän junaturman uhrit ja heidän omaisensa oli armollisia tätä nuorta junalähettäjää kohtaan, eikä juurikaan vaatinut hänelle pahempia rangaistuksia. Suomen rauhanajan historian pahimman junaturman jälkeen silloinen rautatiehallituksen johtaja Erkki Aalto lupasi, että jokainen Suomen veturi ja asema varustetaan radiopuhelimilla. Muutenkin tämän tapauksen jälkeen meidän rautateiden liikenteenohjauslaitteita alettiin toden teolla kehittää, jotta jatkossa mitään tällaista ei pääsisi tapahtumaan. Tämä kehittelytyö oli itse asiassa tosi tiivistä ja esimerkiksi vuonna 1962 Suomessa otettiin käyttöön Toijala-Haapamäki välillä ensimmäinen edistyksellinen linjaradiojärjestelmä, joka perustui muutaman 10 kilometrin välein oleviin tukiasemiin. Tätä aseman ja veturien puhelimien järjestelmää on pidetty kännykän ensimmäisenä esiasteena. On sanottu, että tämä oli Suomen ensimmäinen matkapuhelin. Tässä kehittelytyössä oli mukana muun muassa Salora, joka myöhemmin sulautui Nokia-konserniin. Tästä traagisesta onnettomuudesta seurasi siis myös sellainen kehitystyö, joka monen mielestä auttoi Suomea kasvamaan seuraavina vuosikymmeninä matkapuhelimien ja kännyköiden johtavaksi maaksi. Alright, tässä tuli pieni tutkimusmatka Suomen rauhanajan pahimpaan junaturmaan, eli Kuurilan junaturmaan. Nyt olisi mielenkiintoista kuulla tuolla videon kommenttikentässä sun ajatuksia ja fiiliksiä tästä aiheesta. Oliko se kuullut aikaisemmin tästä keissistä? Oliko tämä sulle ihan uusi? Ja jos sä olit kuullut tästä tai sulla on jotain omakohtaisia kokemuksia tai tuttuja, jotka on liittynyt tähän onnettomuuteen, niin saa jakaa niitä tuolla videon kommenttikentässä ja käydään siellä muutenkin kunnioittavaa keskustelua. Ja hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.